Aha, siellä lammen valot loista, kaiken pahan poista. Terve vuonna. Nyt on ensimmäinen pakkas uinti. Tuossa saunaan läksin, niin reilu 1 aste oli pakkasta. Veikkoon, että nyt on ehkä, oskohan paria pakkasastetta ehkä. Saattapa olla. Niin käydäänpäs nyt pakkasuinti. Sitten toinen asia. Pitää punnit. Nämä ei ole ihan kuukautta vielä männä siitä minun ensimmäisestä punnituksesta. Silloin oli 86 kiloa painon pasko oli mahassa. Paska mahassa. Niin punnitaanpas nyt porukalla. Kun käyn saunassa sitten paljonko painan. Niin onko vaikuttanut? Itsellä on semmoinen tuntuma, että ei vielä paljon ole vaikuttanut. Syömisiä on muuttanut ja liikuntoa on nyt tullut enempi. Niin katoutta. Kohta selviää. Tätä uimista kanssa nyt muutan pikkusen sen verran, että minä nyt kävin tuossa saunassa tänne lähtissä, tänne uimaan lähtissä, mitä en tehnyt tuossa aiemmin. Eli tavallaan pikkusen lämpöä hain siihen pintaan. Toinen, minkä muutan, niin tuo lauantaina tuli jo mieleen, että on vähän riskaabelia jo lähteä tuonne uimaan tuonne eteemmäs. Nimittäin joku stroukki tullo, niin sieltä on vähän vaikea tulla pois tuoltakin, kun sillä on 3 metriä vettä. Niin perhana täytyy olla riitteessä. Riitteessä on tuo aina. Riitteessä. Niin minä käyn tuossa. No on se riitteessä tuostakin. Helvetti. Tässä on seipällä huttukiasi. No jospa se sen verran antaa periksi, että piässö. Niin minä en nyt lähde uimaan tuonne, vaan minä käyn tuossa, missä kaulu on myöten. Niin kuin talavellakin avantouinnissa tehdään, että kaulu on myöten käyvän veissä. Ollaan hetken aikaa siinä. Niin tehdään nyt turvallisesti tämä. Jotenkin kun näin yksinään kun on. Toinen on sitten sen verran muuta vielä, että työ lähettänyt mukka avanto. Perkele. Tämä niin monta kertoo kahtona minun tätä uintia, jotta iässä on tuo kameran jalakakki. Niin työkin lähettä nyt sinne. Porukalla lähettä avaanto. Musto on veis. Katsotaanpas. Onko jäät? No ei, on sinne ihan ohut on semmonen. Ei oo vielä riitä. Kohta tullut se syvä ossuus tässä. Tästä pääsi hyvin. Nyt on kelue. Veis. Miltä teistä tuntuu? Ensimmäistä kertaa ottaa minun mukana ja lammessa avantouima. Tältä se tuntuu, ei tämän kun. Jossain vaiheessa se ruppaa niin kuin lämpimään sitten. Tavallaan se ruppaa se elimistö niin kuin hypertermiä. Joo, nyt tuppaa jalat ja sormet tuppaa tunnottomaksi, eiköhän meille aika. Nyt kävitte työkki, oliko se nyt niin paha? Eikä ollut jäätikkeekään vielä, tuossa on minun tuossa vähän jäätikkeekään.
tekee tuossa? Se on nimittäin nyt, kun on ilma on kylmempää kuin tuo vesi, niin se ei sillä tavalla tunnu. Real bad. Saanko minä, että tämä oli kyllä jäässä, tämä pienastia. Jalat on niin jäykät, mä en oo mennä kengät jalakka. Mä nehän yksin. Semmoinen. Joo, nyt käpsyttelen tuonne. Joo, nyt se tuli. Joo, nyt se tuntuu semmonen. Tavallaan niinku lihakset ruppee rentoutumaan. Tunnettako? Ja tullut tavallaan mennä niinku ruumiin läpi, niin mennä semmonen rentouttava tunne. Niin tekkö, nyt se tuli. Aika jännä fiilis. Kun särissä ja ruumissa ruppee niin kun... Joo, nyt se tuli. Ensi yönä saattaa nukuttua hyvästi. On siellä lammikot on vähän jäässä, on rapahtu. Saattaa aste pari olla pakkasta, ehkä pari astetta enempi. Mutta nyt sitten seuraavaksi punnitus sitten minä... Pörhän tuossa saunassa vähän lämmittelee ja sitten mennään punnitukkus. Jaha, siinä on vaaka. Katsotaanpas nyt. Nyt on sitä noin ihan kolmisen viikko. Nollille. Nyt vieläkin vähän. Katsotaan. 85. 80. Paljonko se nyt on heillu? 84,5. Niin on. 84,5. Lasku suunnassa se on. Joo, se oli nollalla oli vaaka. Joo, eli kyllä minä vähän sen painoa sanna pois. Siitä se pikkuhiljaa, sehän onkin, että pitäisi pikkuhiljaa vaan puottoja. Pikkuhiljaa se nyt on puonakin. Tämä ei ainakaan nousu. Joo, mutta ei se pitää vaan kuntokuuria jatkaa. Tämä nyt on uitu ja punnittu.